How's it going, everyone? Nick Templin here from Templin Scouting, and in this video we're going to be watching Albert Smith's highlights. This one's a bit of a shorter highlight video because it only shows offensive highlights, and obviously he wasn't, high goal scorer, high point scorer at the pro levels in Finland and Germany this year, but the key with him is definitely his defensive game. He's a very defensively responsible guy who also shows these really good flashes of offensive ability. So this one's about 6 minutes long, but I think on top of watching this one, we're also going to watch a bit of one of his shift by shifts, watch like a first period of one, to just kind of get a better sense of like what his skills are. But without further ado, let's get right into it. And as always, make sure you check out the channel Prospect Shifts that puts these together. So there's one from the point, just kind of a floater, not a super advised shot, but does make it all the way through there, just kind of a spinning shot. Like, I think the plus on this play is like you know that there's a lot of traffic in front, and you're just kind of spinning to get one through traffic. I don't think he's necessarily trying to score with the shot. It happens to go in because this is a finish under 20 match here, so not the strongest level of competition, not the strongest goaltending, but it does make it all the way through. Here you kind of see like his skating, he finds a guy through the seam. When you watch him at this level, like you realize it's just too easy for him. Like, look at all the space he has. Makes it really easy to pass across the ice. There's another goal from him, just getting a shot in traffic, which is always an important skill from the point. Again, just firing one on again. Not a big fan of traffic at the NHL level. This goalie just is kind of lost through the screen there and never sees it come through. This is a really good one by him where you really see his skating on display and you see him fire a nice backhand. That is the capability of him as an offensive player. Like there's definitely a lot of flashes there that he didn't really get to show fully because at the finish level, The hyökkäys senses Hämäläinen is a tilaa. Syötö Hinisellä. Heinonen challenges and intimidates the game's levels. Pietiläinen serves the puck this time. Now, however, there's strong pressure, and the next opportunity will be a shot, and Albert will take care of the rest, and Gyökerit will tie this game at 1-1. That was quite a change of pace from the first field. Put the puck in the back of the net. F-Saka Heimonen and Jesper Pietiläinen. Finally, Apuit, they circulate 36 to then to the line, Apuit, the stable, and the Gyökerit lead 1. A completely shocking stable comes from the Latvian teenager from the line, and Mikkeli Gyökerit leads. In my head, I don't think he's going to be like a top he definitely could run a second unit. Pietiläinen sets the pace with a brilliant pass to Smiths, and Albert Smith puts the score at 1-0. A 17-year-old Latvian. Yelitalo is now in serious pain. You can't get up there. Smith and 3-0. The 17-year-old Latvian, Albert Smith, puts his team ahead by 3 goals with a powerful strike. Now there was a dark spell, a couple of minutes before the visiting team scored their first goal. But Jemi Tamala has 5 assists to his name this season, good points, and a defenseman in the SM Liga. A burning place and a new place, and Oskari Remes goes there and puts the puck in. Then, with another shot, Hui, the puck stays with Albert Smith. Smith's nice fakes, then a pass here to the left. Hatanen rises. Hatanen slips to the draw position. That was a truly magnificent left. Hatanen watch his net drive here because he fully takes this defender out of the play in a way that's fully legal. Like it's kind of interference. It's definitely not going to get called. Rises. Where he essentially just goes hard to the net and his guy has to stay with him. That creates all this space for his guy driving around. This guy's not able to make the cut to stay with the forward. Hatanen slipped. And
creates a lot of traffic in front, because then all of a sudden this guy's panicking, trying to come across the eyes of the goalie, and the goalie can't. To the draw position. That was a truly magnificent finish from Hakanen. Alexu is back in the game, and the team's passing has been excellent. Hanen then managed to get free. A hooking penalty was coming, but luckily, it didn't materialize. Smits had a fantastic opportunity, but Albert Smits didn't hesitate. He clinched this victory for his team. It was a stunning, a truly brilliant attacking play. This was the first goal for Jukurit, and Smits delivered the crucial winning shot. Rimpinen had absolutely no chance to stop it. A delayed penalty was actually coming their way on the puck side at that point, but thankfully, that penalty wasn't assessed. A chance comes for Aho. He shoots, and there's a rebound. And it continues. Smith tries and pushes it into the goal. And Jukurit is given a penalty. 1-0 lead in the game. In the third period, Jukurit gets a new boost sent from the locker room and from the power play. Itu Tulola can't get it started. And another chance comes. Smith sends Ojura a great chance. And Konov puts his stick in the way, and Jukurit is 1 goal away. Another power play. Third, the scorer is Connor Ford. Third. That's exactly the way to play that. The one thing I'll say is I'd like to see his head up there. It doesn't look like he really necessarily noticed his guy in front, just hanging to make the play. Here he was at the potential play. Potentially the best defensive player, he made that Latvia team so much more scary than they typically are or would have been otherwise. And to do that as a young player is always really impressive to me. Yeah, that's exactly the type of shots that you want to see from him. The low back to Schmidt. Shot for tip like that. Schmidt works, scores. Love the patience there. Obviously his defender should have stayed Albert Schmitz has his first tournament goal. Latvia has a 2-0 lead. Until he's finally got a shooting angle. Power plays look sharp, and the penalty kill continues to struggle against Denmark. Like in Smith with a third try scores. Might have been tipped in front. Another great shot for the point that I guess got the front and see. But after Smith had the first 2 go high, that shot tipped by. Right in front, it just hits a stick or something. And the power play goal puts Latvia back up by 2. Teammates. Finally, really someone put on the block. Just good zone play there. What a bombshell. 81 Munich. Good to include it. And here he is in Germany now, because he was loaned to Germany for the end of the season. And good job passing right into the Ferguson wins the pull. There. Goal. Oh, what a line. That's a wicked shot. Albert Schmidt with the 5-3. His first goal for Munich, and what a goal. Before that, we won the face-off, and to be honest, we really need to review that play one more time. There's also someone in front of Williams. But he's got that natural motion for it, and it's kind of a lost skill. And they play it really well. They bring a few pucks to Maximin Franz's goal. That's Brooks, who switches positions with Schmitz and finds Jasilik. Good little give and go there that creates a little Munich takes the lead again. His teammate goal there. So yeah, that's kind of the initial stuff on Smits, but we're gonna switch over to a shift by shift breakdown so that we can get a little bit of a better sense of his defensive style of game as well. All right, so we're going to watch a bit of the first period here in this game against Saipa from January 16th. That way we'll kind of get a bit of a highlight of his positioning, his defensive play, those types of things, breakouts. Big part of what I value in defensemen is how well they retrieve pucks in corners. So try and get a better sense of some of those things. Because I know that's really what Albert Smith's game is that really smart play in the corners. Ottelussa Ruuttuhan on Jukurien tehokkain pelaaja. So here he is, part of the starting lineup for this näissä game. keskinäissä ja Saipan puolelta sitten Patrik Siikanen 3 pisteellä tehokkain pelaaja.
Muut, ketä ovat pisteitä tehneet näissä keskinäisissä, ovat yhden tehopisteen miehet, kun Saipa luo heti ensimmäistä painetta tässä kamppailuun. Thomas Olsen on siis ollut todella hyvässä vedossa. Tässä viime otteluissa 4 edelliseen otteluun yhtä monta maalia ja vielä 2 syöttöpistettä päälle ja Olsen on yksi liigan parhaista ylivoimatykeistä. Hän on tehnyt 8 maalia, se on 3. eniten ylivoimamaaleja koko sarjassa. Like he's a guy who could probably good enough to play. Vähän menee syöttö pitkäksi, Piitulainen ehtii kuitenkin paikalle, sen jälkeen Piitulaisen kääntö päätyyn Hynninen. Ei saa kiekkoa haltuun, Ford Tierväinen huolimaton siirto, Ford väliin, Arola kokeilee saman tien, mutta matkalle jää. Fordilta kiekkoa päätyyn, siellä kamppailee Piitulainen Niinisaarta vastaan, Airola tulee apuihin. Jukurit saa riiston aikaiseksi, saako tästä vielä peliä vähän pyörimään, nyt saa Ford tilaa, pelaa Arolalle, Arola poikittain Smitsille, Smits aivan loistavaa kautta, kaiken kaikkiaan pelaava Albert Smits pelaa viivaa koti Fordia, mutta tämän katkaisee Santeri Airola ja näin Saipa selvittää tuonne Jukurien ensimmäisen vähän pidemmän hyökkäyksen. Arola Smitsille, vasta 18-vuotias latvialainen, josta povataan ykköskierroksen varausta ensi kesänä. NHL draftissa. Was only able to get a stick on it, and unfortunately it's turned over. I think he was kind of thinking about going for a change there, and wasn't really able to do so. He's able to do so now. So obviously there's still going to be some growth pisteputkessa tällä hetkellä hän on 4 edellisen ottelun saanut 1 syöttöpisteen tililleen ja näin 4 syöttöä 4 ottelun sitten. Hänellä pisin pisteputki ei se kaikista yleisin pelaaja, joka pisteputkia rakentelee. Nyt rakentelee Jukurit osumaan ja rakentelee sen osumaan myös loppuun saakka. Justin Adamo tasoittaa ottelun kauden 4. maalilla 1-1. Poke it past the defender there kind of confidently and smartly to his guy. Ranskalaissentterin Huudala Soivinen kääntänyt 0-1 tappioasemasta 2-1 johtoasemaksi. That strobe light still goes off during the play. That's gotta be really No, kyllä se ruutun nimi menee, joten siinä se 100. liigamaali sitten ruutulle tulee, mikä tämän kuulutuspaikkansa pitää. Niko Korkolalle ja Vorki Kroille tulee tästä syöttöpisteet. Treibal. Treibal keskialueelle, Naukkarinen. So see him on the puck retrieval here, so he's able to pick it up. Pysäyttää Smits. He's able to Saa take the kiekon contact, but not as yrittää well as taklausta vähän, siinä saa sen does kuitenkin recover Naukkarinen perille vietyä, Niinisaari ei pysty pitämään kiekkoa alueella, Siikanen kuitenkin näyttää Smith alueelle, Naukkarinen. He doesn't really brace for the impact as well as he probably could Whitehouse have. pysäyttää Smits. Just kind of kiekona yrittää väistää taklausta vähän, siinä saa sen kuitenkin Naukkarinen perille vietyä, Niinisaari ei pysty pitämään kiekkoa alueella, Siikanen nopea kääntö Naukkariselle ja Naukkarinen alueelle sisään. Arola iskee Naukkariseen kiinni, Svensk saa kiekon ränniin Niinisaarelle, Niinisaari. Tilaa sen jälkeen Smits iskee kimppuun, Niinisaari kiertää ja kiertää väkisin maalille. Svensk pelaa vielä ränniä pitkin eteenpäin ja sinne Heikkinen ja Niinisaari perään. Kiekko pysyy edelleenkin Saipan hyökkäysalueella. Nyt pääsee Hämäläinen purkamaan tilanteen. 7 tuolla 203 ottelun aikana. Ondrej Treibal. Kiekko päätyy. Salomäki lähtee paineistamaan Arolaa. Arola saa kiekkoa eteenpäin Haataselle. Haatanen heittää lähtöä, mutta vähän ilman osoitetta. Rohkanen katkaisee, mutta Olsen on välittömästi antamassa lisää painetta. Ja näin Jukurit jälleen hyökkäysalueelle. Irtokiekon hakee Salomäki. Salomäki, joka johtaa Saipan ykkösketjua ja on tällä kaudella pelannut valtaosa peleistä senttereinä, vaikka normaalisti on laiturina tunnettu 32-vuotias Salomäki. Smits. Valtakiekko päätyy. Johansson ensimmäisenä paikalla. Johansson pieni rytmin muutos, mutta syöttö ei sitten lähde oikein kunnolla. Naukkarinen pääsee väliin. Siikanen muutos, mutta syöttö ei sitten lähde oikein kunnolla. Naukkarinen pääsee väliin. Johansson
on pieni rytmin muutos, mutta syöttöistä lähde oikein kunnolla. Naukkarinen pääsee väliin. Siikanen pelaa viivan, haastava syöttö ja Salmisella ei muuta mahdollisuutta kuin potkia vaan kiekkoa eteenpäin, mutta Saipala se edelleen pysyy sitten vaan maalin eteen. Kiekko liikkuu maalin taakse. Naukkarinen uudestaan viivaa Salmiselle ja Salminen pompottelee kiekon keskialueen puolelle. Niin sanotusti suurimmat särmät ovat hioutuneet tässä vuosien varrella, vaikka Särmää Virtasesta kyllä löytyy. Kivemäki jättää Fortierille. Fortierilta kiekko päätyy, lähtee Smitsin kanssa taistelemaan. Kivemäki tulee apuihin, Arola saa käännettyä kiekkoa eteenpäin ja sen jälkeen Jukurien hyökkäyksen lähtee yritys, mutta tämä Pudorin syöttö menee vastaan. On tehoiltu ennenkin ja tuolla on 3 tehopisteen ottelu. Nythän Ruuttu on näitä tämän kauden keskenäisessä 3 tehopisteellä sitten tehokkain pelaaja. 2+1 jakaa Patrik Siikasella 1+2, joten siinä tehokkaimmat pelurit nyt. Sitten päivitettynä tuonne Ruutun maalin jälkeen. Nikkanen ottaa kiekon, Jukureilla hieman vaihto kesken ja Nikkanen havaitsee tämän, pyrkii sieltä vaihtoaition puolelta etenemään ja Pudon katkaisee. Jukurit pääsee omista pois, Immonen aika yksinäisenä ja lähtee vielä oman pään kautta. Johansson, Kuuseen. Viimeiset 10 ottelua vielä vähän heikompi prosentti, 73,91. Jukurithan saa ottelua kohden toiseksi vähiten rangaistuksia koko liigassa, joten se tilasto on kyllä kohdallaan, mutta nyt katsotaan sitten, mihin suuntaan ne tilastot tästä nytkähtävät. Kulmassa on vääntöä, siellä otetaan ja annetaan iskuja lopulta. Jukurit purkuyritys, Airola ei pysty pitämään viivaa, ottaa 2 minuuttia Fordilta mailla pois käsistä ja ylivoima-aikaa. Morky Kroi lähtee vaihdon puolelle, Ruuttu kiertää, pelaa Arolalle. Arola, Smits, Hudon ei ole aivan valmiina syöttöön. Se menee hänen ohitseen, niin Saari saa kiekon. Katselee aikansa ja sen jälkeen siirtää eteenpäin. Nyt on Flintruud pienellä kärkyllä. Arola pitää hienosti viivan kiinni. Haatanen, hyvä siirto keskustaan. Pudonin laukkaus, Krikals torjuu. Ja Sanneri Airola on myös pelissä jälleen mukana, joten tämän lyhyen ylivoimapätkän aikana ei osumia nähdä, eikä toki tuossa 4-4 vastaan. 2,5 minuuttia on jäljellä avauserää. Jukurit johtaa 2-1. Se teki 1,5 minuuttiin 2 maalia ja käänsi 0-1 tappioaseman. Johtoasemalainen on pelannut useammassa koostumuksessa. Hän on ollut useimmissa peleissä mukana, mutta hänellä on 10 ketjukaveria. Minuutti lähtee samalla käyntiin. Ruuttu laukoo. Krikals pudottaa eteensä. Ruuttu vielä uudestaan kääntö maalin eteen. Sieltä ei kuitenkaan jatkaja löydy. Smits viivalla. Haatanen palauttaa alaspäin Roppaselle. Ruuttu erinomainen jatko Haataselle ja Haatanen pääsee laitaa pitkin tulemaan, yrittää haastaa, mutta Kreimer ei näihin haastoihin mene ja sitten hakee Kreimer jo Siikasta läpiajon. Vaitenhoff pitää kiekon pelissä. Romppanen nopeasti keskialueelle, Haatanen jatkaa eteenpäin. Adamo haastaa. Left him pretty out of position as the puck came back into the zone. Maalipeleinä. We'll quickly watch a couple more sitten tietysti viime aikoina Mikkelissä on niitä maalipelejä kääntynyt enemmän tappioksi, jos Jukurien kautta laitetaan kylmästi 2 osaan, niin ensimmäistä tulokseen tulee, niin se ensimmäinen puolikas on ollut ja olikin Mikkeliläisillä parempi. Nyt on voitto alla tähän iltaan ja tätä ottelua Jukurit johtaa toistaiseksi 2-1. Kiekko maalin takana. Kivihalme sen lopulta itselleen saa. Kivihalme. Hyvä paine Piitulaiselta. Piitulainen riistää. Hakee syötönä. Siellä tulee nopea laukaus. Tulee myös toinenkin, kun Arola pääsee tinttaamaan, mutta mukaan tähän taisteluun. Ja Saipa yrittää saada katki tätä Jukuri-vyöryä. Mutta tällä hetkellä Jukurit on kyllä vahvempi kaksikamppailussa ja on sanellut tämän ensimmäisen 5 minuuttia toisen erän pelin rytmiä aivan selkeästi. Smits heittämällä hyökkäysalueelle sisään, laukaus menee ohi maalin. Haatanen pysäyttää viivalla, pelaa kiekkoa ränniin ja Jukurit yrittää saada
pitempää hyökkäystä aikaiseksi toistaiseksi. Näyttää kotijoukkueen kannalta ihan hyvältä. Haatanen Boudon pelaa viivaan. Smith laidan kautta takaisin. Ja ranskalainen Louis Boudon, joka teki siis tuon Jukurin toisen maalin, on nyt maalin takana. Ja Saipa yrittää saada hommaa katki. Kivenmäki saa tekättyä kiekon keskialueelle. Siellä on kuitenkin Haatanen, Viitulainen. Kivihalme pääsee katkaisemaan. Smith tulee viivalta hyvin vastaan ja jälleen pystyy pelaamaan kiekkoa syvään. Siikanen tekee tyhjäksi pitkän kiekon. Weidenhauski siinä aika rennon näköisesti pelasi. Siikanen ei toki päässyt kierrättämään nopeasti maalille, mutta Weidenhauskin oli hetken siinä eri rennon oloisena, vaikka kiekko oli jo vierasjoukkueen hallussa. Kivihalme, Naukkarinen, Naukkarisen puolen vaihto. Jukuri päätyy ja Saipa ei ole saanut oikeastaan hyökkäyspeliä millään lailla kuntoon tässä ottelun toisessa erässä. Jukurit saa ensimmäisen iskun nopeasti, saa näitä irtokiekkoja tilanteessa itseään loukkaa ja pääsee siitä saman tien takaisin tolppien väliin. Tosi toimi. Tasaisesta aloituksesta kiekko lopulta Eero Klintruupille. Klintruup haastaa Arolaa. Pelaa viivan Kreimerille. Kreimer tekee itselleen tilana. Lähtee, Immonen saa kuitenkin vähän lapansa väliin. Klintrup edelleenkin Arolan kanssa kamppailemassa. Uudestaan syöttö viivaan. Kreimer lähtee haastamaan ja nyt törmäilee sitten pelaajat toisiinsa. Madamo on se, joka saa kiekon, lähtee kiertämään. Treipoli ajaa vahvasti linjatuomari Mäkisen kanssa, mutta nyt on kiekko jälleen jäässä ja homma jatkuu. Yeah, I mean, this is definitely getting a better sense of lähtee kypäräkin pois päästä myös suuntaan vaihtoaitio puolelle. Smith kiekon kanssa. Huttu. Hämäläinen. Laidan kautta lähettää Heikkistä vauhtiin. Lari Heikkinen, joka on kyllä nopea luistelija. Minuutti lähtee pyörimään ja Jukuri ylivoimasta Connor Ford kiekon kanssa. Jeremy Tammela Jukureilta sivussa. Hän on toki tärkeä palanen ylivoimassa, mutta Tammelakin on aikaisemminkin tällä kaudella ollut poissa. Ja Jukureilta on aina tekijämiehet sitten löytynyt ylivoimaa, vaikka sekin on jossain vaiheessa varsin paljonkin muuttunut. Se ylivoimaviisikko tai ylivoimaviisikot. Hynninen, Ford, sen jälkeen laukaisuyritys, se epäonnistuu, mutta kiekko pysyy edelleenkin Jukureilla. Nyt se lipsahtaa keskialueen puolelle. Smith. Näyttö toisella puolella Hynnisellä. Smith lähtee vauhtiin. Parikymmentä sekuntia vielä tätä rangaistusta. Paula jäljellä. Boudon. Boudon jättää Hynniselle. Hynninen Smithsille. Smith. Ja hän saa Jukurit pikkuhiljaa kuviota kuntoon. Smithin syöttö on kuitenkin huolimaton. Viivalla ei ole ketään. Ja Weidenhaus lähtee kauaksi maaliltaan. Pelaa sitten ränniä pitkin Haataselle. Ja tällä samalla sekunnilla Samu Pau on takaisin jäällä. Joten 5-5 vastaan. Homma jatkuu. 8 minuuttia jäljellä ottelun toista erää. Jukureilla 3-1 johto. Ylivoima. 44. tehopiste. Really good tools here. There's definitely a player that can be molded into something. Ja harvassa ovat olleet Saipan paikat tässä toisessa erässä, mutta sieltä löytyy sitten Fortierin henkilökohtaisella taidolla kyllä melkoinen ohjaus ja näin on maalin peli jälleen kyseessä. Saipahan on viime aikoina erikoistunut kolmannen erän kireihin. Se on sekä Espoossa että Raumalla kääntänyt 2 maalin tappion voitoksi. Joten tappioasemassa vieraskaukalossa lähteminen kolmanteen erään, se ei ole mikään uusi juttu. Ja Saipan tilanteessa peli on kaikkea muuta siinä vaiheessa kuin selvä, mutta katsellaan. 3-2 ovat siis tällä hetkellä lukemat, 3 minuuttia toista erää jäljellä. Ensimmäinen 10 minuuttia mentiin täysin Jukurien mukaan tämä toinen erä, mutta aloituksen. Kiekko jää Smithsille ja Smith polkaisee itse vauhtiin ja syöttää viereen Ruutulle. Ruutu kohti päätyä, mutta se lähtee kuitenkin punaviivan väärältä puolelta Ruutun näkökulmasta. Romppanen. Specific aspects of a player's game. Ruutu nostaa keskialueelle.
Reipala palauttaa takaisin kohti Jukuri-aluetta ja nyt yrittää Jukurit sitten saada ja vaihtoa aikaiseksi. Romppanen kauhoo kiekkoa kohti päätyä. Appelgren Heikkilälle ja Jukurilta uusi viisikko jäällä. Kuitenkin siellä täysin tosi toimissa, joten mitä sen isompaa iskua tuossa ei tullut. Appelgren Heikkilä. Heikkilä maalin takana hakee Klintrupia maalin edustalta. Kiekko menee viivalle saakka. Treibalin laukaus menee yläkulmaan. Ondrej Treibal tasoittaa ottelun 3. Was in position there. So yeah, that's kind of my thoughts on Albert Smits. He's my 9th ranked prospect, so I still think very highly of him. I just think that there's definitely going to be a development curve there to turn him into the really quality player that he is capable of being. And obviously this experience at this level is really good for him. Like, he's already playing very challenging hockey and handling it with a good amount of skill and poise. So it's just going to be about continuing to improve year after year, and eventually he's going to be a pretty solid player at the next level. So yeah, that's it on Albert Smits. We're going to be talking about JP Hurlburt in the next video. So definitely with the draft coming up in a few weeks now, it's a good time to subscribe and pay attention to these videos as they're coming out, because they're going to start to ramp up over the next little bit, and then eventually I'm going to be doing my final mock draft right before the NHL draft this year. So definitely subscribe and stay tuned for that.